Meillä vuotaakin valmiiksi. Onks pönttö? Lähetäänkö katsoa? Aha, no lähetään. Päästään heti halaamaan posliinia. Täältä pitäisi nyt saada eka WC-istuin irti ja... Kohta alkaa olla kusiset paikat. No, hienoa. Sitten seuraavaksi voitaisiin mennä kellariin katkaisemaan putken, niin päästään rupea jyrsi. Saa käyttää aika paljon voimaa. Tämä on vähän niin kuin vatsalaukun tähystys. Älä pyyhkäse naamaa ainakaan oikeasille. Tai en suosittele. Oi, joo, oi! Kyllä tässä huomaa, että muut kävi gusel, mutta lady kävi gagal. Mulla on jotain ruskeita naamassa. Paskaaks tässä? Tässä mittaa, minkä kokoinen toi pohjaviemäri on. 15 senttiä tasan se pohjaviemäriputki halve. Hei! Homma hoidettu. I've got my money.